Täällä mennään. Kun oikein rupeaa tuulemaan, niin joutuu jäämään tänne ylös. Eikös täällä ole pari ravintola? Nyt tulee taas Herran jestas. Mitä sä tolleen tekee? Pikkusen hei. Saavamme pääteasemalle. Hyvä. Kann sogar sein, dass die gefahren sind. Unter der Autobahn durch. Tästä se kapuaminen sitten alkaa. Tultiin hissillä ylös, gondolihissillä. Ja tästä mennään sitten vielä jalan pikkusen ylemmäs ja lähdetään vaarustelemaan tonne polkuja pitkin. Jännittävä paikka. Ollaan melko ylhäällä. Siellä näkyy Salzburgia, Salzburgin lentoasema ja niin edelleen. Lumihuippuisia vuoria. Mennään jossain kohtaa ilmeisesti ihan lumenkin yli. Nyt ollaan jossain paristtuhannessa metrissä. Tuntuu ihan niin kuin tää kävisi hengitykseen tää ylämäkeen kävely. Varmaan käykin. Kivan näköinen paikka. Ihmiset naatiskelee täällä. Mekin nautiskellaan sitten, kun tullaan takaisinpäin. Nyt jos ottais pari olutta, niin voisi olla, että ei kulkisi kyllä minnekään. Siinä on ensimmäiset lumet. No, monen on pitänyt käydä kokeilemassa, että minkälaista se lumi on. On tää kovaa hommaa. Ja vasta ollaan alussa. Tuosta reunalta kun katteli ihmisiä, jotka oli lähtenyt polkuja pitkin tänne ylemmäs, niin nehän oli kuin muurahaisia siellä. Puuskuttamaan pistää. Tuolla näkyy se risti, mikä on korkeammalla paikalla ja sinne ollaan menossa. Ei se pitkältä tuo matka näytä, mutta siihen puolisen tuntia kuitenkin menee. Ei alkujuonnossa mainitsematta, että
Untersberg-niminen vuori Itävallan alpeilla. Toisella on vähän vahvempia varustuksia kuin meillä. Meillä on pelkät lenkkarit. No ei noillakaan, noilla on jonkinlaiset tossut vaan. Kyllä, kyllä. Ne porrasosuudet on pikkusen haasteellisia, kun tämä askelman pituus ei täytä mitään turvallisuusnormia. Sauvat ei olisi huono juttu täällä. Vielä vähän matkaa. No niin, nyt ollaan Nyppylän laella ja siinä on se risti, joka tänne korkeammalle kohdalle on pystytetty. Jotain siinä lukee, mutta kun on erittäin lyhyt saksa, niin ei pysty sitä kertomaan. Tuolta sitä ollaan tultu. Tuolla on ympärillä. Pitäisi vielä sinne tulosuuntaan vähän videon. Eli siinä se puolisen tuntia meni ja no niin, nyt alkaa tää laskeutuminen täältä. Tässä ei olisi vielä hankala paikka. Osittain vähän mätiäkin on rappuset. Taas vähän maisemaa. On tästä nyt vielä kuitenkin tuohon paremmalle polulle matkaa. Pikkusen laskeutumista. On sit kiva katsoa tältä videolta, kun ukko pyörii ympäri. Tässä pitää muuten todella tarkkaan asetella askeleensa. Mutta alaspäin mennään. Voi helevata. Sieltä tultiin. Nyt on jotain helppo osuus menossa.
Tästä on nyt helppo jatkaa. Nyt mennään se Kaljankiilto silmissä. Viimeiset 100 metriä. Tai mitä tässä nyt on tuohon ensimmäiseen kuppilaan. Siellä se maalipalkintoinen näkyy, ei ole enää pitkä matka. Oikein mukava baari oli tossa ja juomatkin oli hyviä, mutta kaikki kiva loppuu aikanaan ja nyt pitää lähteä tonne gondolihissille päin ja alas kylään. Alkaa olla niin viimeiset hetket täällä Salzburgissa. Lento lähtee illalla kello 19. Lennetään Salzburgista ja Frankfurtista Suomeen. Näihin kuviin ja näihin maisemiin. Sieltä se kondooli tulee. Tuntuu muuten aika huimalta killoa tuolla noiden vaijereiden varassa. Varsinkin noiden tolppien kohdalla niin tekee vähän hupaa.